No niin, tervetuloa. Katsotaan, miltä terveystuotteet tutuiksi verkkokurssi näyttää sisältäpäin. Ja kun olet kirjoitanut sisään, niin, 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 näyttää tältä. Ja tästä jo näkee, että paljon on asiaa, asiaa tulossa. Avainsanoja on runsaasti, sanotaan näin. Ja pelkästään johdannossa äh, päästään jo, jo sitten tota, vähän, vähän alulle kurssin sisällöstä ja mitä on odot, odotettavissa. Ja viikko ykkönen on jo niin kattava, että se oikeastaan olisi moni, oman kurssinsa kokoinen pelkästään ykkösviikko, niin kuin näkyy. Täällä on todella, todella runsaasti asiaa. Meillä on ollut ilo saada todella tuottoisia ja, ja tota, asiantuntevia tekijöitä Eli tässä on, tässä on viikko ykkönen, siellä on fytoterapiaa, vinkkejä ravintolisien käyttöön, eri ketjujen terveisiä. Edelleen lisää fytoterapiasta, jotakin erityishaastatteluita, asian rohdoksista, solubiologian perusteita, vatsan hyvinvointiin, erittäin paljon painavaa ja käytännöllistä asiaa ennen, ennen kaikkea. Tässä myös Fytonomin vinkit hellepäivään, joita juuri tällä hetkellä kurssin alkua odotellessa riittää. Ja siinä on viikko kakkonen, joka on sekin erittäin täynnä hyvää, hyvää asiaa. Ja jos vähän vilkoistaan sisälle, niin tässä on yksi tällainen podcast-muodossa, eli audiomuodossa muodossa asiaa ravintolisista. Ja sitten on, on, annettu ihan suoria vinkkejä, että minkälaisia ravintolisia esimerkiksi stressiin voi käyttää, mitä, mitä voi käyttää ruoanlaitossa, eli mitä ripotella leivän tai keiton päälle, asiaa ihosta, kollageenista, luonnonkosmetiikasta ja monesta monesta muusta aiheesta. Niin kuin näkyy, niin täällä on neljän, <laughs> neljän viikon kurssilla, on, jokainen näistä viikoista on todella täynnä tavaraa, että ei, ei tule aika pitkäksi sen seuraavan viikon aukaisemista odotellessa. Ja sitten voidaan vielä vilkaista, miltä näyttää ne kaksi seuraavaa viikkoa. Ja sitten tässä viikko kolmosessa mennään vähän syvemmälle hyvinvoinnin fysiologiaan. Puhutaan luustosta, anatomiasta, fysiologiasta, aivojen ja suoliston terveyden hoidosta, nivelistä, lihasten suojaamisesta, kunnostamisesta, urheilijoiden ravintolisista ja paljon paljon muuta. Niin kuin, niin tässä jo näitä aikaisemmin, niin, niin, jokaisessa, jokaisen viikon materiaalissa on paljon, videomateriaalia, luottavaa materiaalia, kuunneltavaa materiaalia, eli jokaisella vähän jo, jotakin puhutaan muun muassa luontaistuotteesta Reun reuman tukihoitona, miesten ja naisten asioista, vaihdevuosistakin paljon paljon yksittäisiä aiheita ja kuten näkyy, tämä on edelleenkin vielä laajentumassa tämä kurssi sitä mukaan kun ensimmäiset kun viikot palautetaan. Ja neljännessä viikossa mennään vastustuskykyyn erityisesti ja, ja miten luonnonmukaisesti saadaan tukea vastustuskyvylle. Puhutaan monoaisista, puhutaan maitoapobakteereista, puolukkakin mainittu, kasvisrohdokset, erittäin paljon asiaa. Viimeinen viikko tulee olemaan todella täynnä, täynnä asiaa immuniteetista, mistä on puhuttu muutenkin paljon ja vielä, vielä Sinne loppusanoihinkin on tulossa erittäin äh, kattavat materiaalit ja ehkä vähän yllätyksiäkin. Joten kannattaa lähteä kurssille. Kaikkea tätä on, on todella iso paketti nyt tarjolla ja ei kannata jättää hyödyntämättä.